Hetkinen. Valitettavasti Linda Lampenius ei esiinny tässä elokuvassa. Hänet on korvattu harmonia soittavalla Uunon pikkuveljellä Beni Turhapurolla, joka on luvannut tehdä kaikista kotikylän tyttäristä tangokuningattaria. Tässä eräs heistä, Roosa, osuuskaupan johtajattaren tytär, josta äiti Stefani odottaa varsinaista kiintotähteä iskelmä taivaallemme. Ei enempää, ding dong, siinä syy, että menestyy. Tytön sietää tietää, minne polku vyötää, kun laulu soi, niin oi oi oi. Lista ykköseksi pian päästä voi. Ja tässä on Penipoja toinen tähtä. Apteekkarskan tytär Kati, joka lienee perinnyt mahtavat lahjansa suoraan äidiltään Säliltä. Et ehkä usko, mutta laulun sekä sävel että sanat ovat Penin omaa käsialaa. Ding dong, siinä syy, että menestyy. Tytön sietää tietää, minne polku vietää. Kun laulu soi, niin oi oi oi, lista ykköseksi pian päästä voi. Kuulkahan, nuori herra Turhapuro. Oletteko te huomannut kenties, miten aika kuluu? Kuten miten, rouva apteekkarska, kyllä. Vuosi sitten minä annoin teille melkoisen summan rahaa, ja te lupasitte tehdä minun tyttärestäni tangokuningattaren. Totta, mutta se ei ihan niin nopeasti suju. Jospa se sujuisi vähän nopeammin, jos te keskittyisitte enemmän hänen lauluopintoihinsa, ettekä nipistelisi häntä jokaisen dismolin kohdalla, ettekä valvottaisi joka toinen yö aamutunneille. Taisally, niin? Jospa hän huomasi, ettei sinun tyttäresi lahjat riitä edes sekakuoroon. Mikäs jukkakajavassa sinä luulet olevasi? Minulla on absoluuttinen korva, ja se kuulee, että sinun tyttärestäsi ei tule iskelmätähteä. Kultaseni, sinussa ei ole muuta absoluuttista kuin sinun tyhmyytesi. Ja mitä sinun tyttäresi laulutaitoon tulee niin sanottuun, niin meidän talomiehen kissakin vonkuu paremmin kuin... Nyt en sanoisi ihan noin, hei hei. Mutta minäpä sanon, en sanopa vielä teille senkin, että te annatte minulle rahani takaisin, jätätte tyttäreni rauhaan, tai otatte hänestä vaimolle, tulette töihin apteekkiin. No onpa vaihtoehto. Minä odotan teidän vastaustanne huomenna. Kai te nipistelette minunkin tytärtäni. Kyllä. Ja nukutte hänen kanssaan aitassa joka toisen yön. No, niinpä. Eipä taida hänestäkään tulla tankokuningatarta. Tuskin. Ja nyt te tietysti haluatte rahanne takaisin ja minusta vävy. Minä en teitä vävykseni halua, vaikka maksettais. Luojan kiitos. Roosa taitaa haluta. Hänellä on niin huono maku miesten suhteen. Ja vastaus huomenissa, niinkö? Juu. PR sekä mainosmiehen myötä homma hoituu. Nyt ei jäädä puolitiehen, sukseen maksimoituu. Norres on ehdoton, hän luo meille imagon. Ding dong, siinä syy, että menestyy. Tytön sietää tietää, minne polku vietää. Kun laulu soi, niin oi oi oi, lista ykköseksi pian päästä voi. Loistavaa! Kyllä on korisevan tytöt ihmeissään, kun nämä tytöt heilahtaa estradille. Rouvat, teillä on niin lahjakkaita tyttöjä, siis todella. Ruskanen, räppääs muutama oikein vetävä kuva, niin saadaan näyttää levyherroille, että minkälaisesta herkusta meillä on oikein kysymys. Otanko oikein värillä? Väri. Kuten tässä taannoin sanoin teille, herra Turhapuro, olen vähän epäillyt, että te pysty kouluttamaan tyttärestäni minkään sortin laulajaa. Mutta ette epäile enää. En epäile. Olen siitä aivan varma. Ja haluankin rahani heti takaisin. Totta. Nyt kun vois suorittaa vertailua, täytyy sanoa, että teidän Katilla on aivan kamala ääni. Kuulolaite, sinun on syytä hankkia kultasi, niin teidän Roosan äänihän vinkuu kuin keskusneidin heteka. Hetkinen. Eipäs hoppuilla. Minä järjestän tytöille konsertin. Kirjoitin nimittäin eilen velimiehelle Helsinkiin, ja hän jo siellä hoitelee asioita. Uuno, tämä minun veljeni, hän on hyvin vaikutusvaltainen mies, rikkaissa naimisissa. Ja jos tytöt ei konsertoi 2 viikon kuluessa, niin sitten palataan niihin aikaisempiin vaihtoehtoihin. Minä maksan toiselle rahat takaisin, ja toisen kanssa menen vaikka naimisiin. Siis 2 viikkoa vielä, ja jos ei onnistu, minä hirtän teidät munistanne henkilökohtaisesti kahvikupin sankaan. Tuliko tarpeeksi selvästi sanottua? Ei. Onnistuu. Se Uuno, kun se johonkin hommaan tarttuu, niin se ei lepää ennen kuin kaikki on kunnossa. On se niin energinen.